Noniin. Taas sitä Samparin makkaraa tarjolla. Sinä suomalaiset syö mitään muuta kuin makkaraa. Mikä Väinämöinen se tossakin on? Herran Jumala, osaatko sä lentää? Mä harjoittelen jo. Mitä sä täällä teet? Onko sä tullut saunomaan? Sulla on saunomyssy päässä. Joo. Eikö tää ole saunu kuullut, kun tuolla sisällä on? No ihan kuuma kuin heille jantaina. Joo. Käytkö usein täällä? Joo, se kato. Onko saunavihta jossain? No kato sen, että luetusti uskon ihan totta. Osaatko sä tehdä vihda? Osaan. Voitko sä tehdä mulle? Ei mä ehdi, kun otan tanssipuolella. Okei. Okay. Ootko kova tanssija? En mikään kauhean kova, mutta joudun tätä kyllä tanssin. Kauan sä oot tanssinut? Mitä? Kauan sä oot tanssinut? Ei kato sijään myötänä. Välillä oli 30 vuotta välillä pohjassa. Eikö sä oo lähemmäs 100-vuotias vai paljon sä oot? No lähempänä sitä 100-vuotias. Mä luulen, että sä oot melkein 100-vuotias. Täällä on semmonen 15-vuotias sälli. Hyy, täällä on nuorempiikin. Kuule, täällä on vieläkin nuorempi. Hirveen paljon nuorempia. Joo. Harvoin on noin nuoria tanssilavoilla. Katos, se on nuori, se on orkesteri, katos nyt. Ketäs täällä tänään on? En mä niitä nimen rappana on, muistaakseni tää mikä laulaa. Taikaku? Mikä toi toi? Syke? Mä tulin kattoo Sykettä ja Taikakuuta. Niin, jotain sellasia, ne on nuorisorkesteri. No mut hei, kivaa iltaa sulle. Joo. Moi! Moi.